Uniklubi, Teemu ja Jussi. Tervetuloa. Olkaa hyvä. Hei, oletteko seuranneet Pojat Idolsia? Kukas oli teidän suosikki? Kyllähän Agnes meidän suosikki oli, eihän tässä oikein muuta voi oikein sanoa. Niin tässä seurassa on paha mennä sanomaan yhtään mitään. Niin, mulla oli kyllä pakko sanoa, että mun suosikit putos niissä ekoissa jaksoissa ja pois. Vähän niin kuin presidentin vaaleissa. No vähän niin kuin niin. Joo, kyllä. Huomaatte, että eikö se ole aika hienot rokkimeikit? Mä kattelin, että on Joo. kyllä. Agnes muuten laittoi nää. Tossa juuri auttoi minua tässä kovasti. Hommat isolla. Hommat isolla. Niin se menee, tyttöystävähän ne aina laittaa yleensä muuta. Sulle laittaa tyttöystävä. Entäs sulle? Teemu, onko... Niin, kato, tää on niin yksinäistä, en mä pysty puhumaan enempää. Ahaa, no comment rakkausasioissa tässä kohtaa. No mutta ehkä tuommoisessa tilanteessa oppii itse sitten sen meikkaamisen jalon taidon. Niin, pakon edessä. Niin. Nyt mä en tiedä yhtään mitä mulla on, mutta nyt onko L'Oreal vai kumpi on parempi? Lumene vai L'Oreal? Onko mitään väliä? Ei ole väliä, mutta mä veikkaan, että toi on L'Oreal, oisko? Näkeekö sen tästä? Kyllä sen näkee mun mielestä. Aha. Se kiilto on yleensä vähän erilainen. Joo, tsekataan äkkiä. Tsekataan sitä. Onko sulla peilit ja Joo, mulla on kato aina meikkihommelit mukana. Joo, ihan selvästi. L'Oreal. Joo, no mutta, mut hei, siitähän me lähdetään, niin, että ei meikki miestä pahena, ellei mies meikkiä. Niin. Eikö ookin näin? Vai mitä tytöt? No niin, pakko uskoa, kun noin paljon siellä tulee kannustusta. Hei, ootteko, me Agnesin kanssa tuossa puhuttiin tuossa joku aika sitten tuossa ohi mennen, että tänä päivänä tuntuu, että iskelmälaulajat ja tangolaulajat ovat niitä kovempia rokkareita noin niin kuin siviilielämän puolella kuin rokkarit itse yleensä. Oletteko panneet merkille? Kyllä se pitää paikkaansa ja kato, kun ne saa vähän niin kuin, että meille tulee heti kakkaa niskaan, kun Niin, niillähän on vaan kova meininki, kato kun ajetaan vähän kännissä tuo, niin Joo. sehän on vaan hieno. Niinhän se on, se lisää Sitten sitä. jos me rikotaan yksi tuoli jossain hotellissa, niin sitten tulee sitä hirveä halo ja lennetään mäjälle koko Suomesta hengessä. No, toivotaan, että ei ihan niin pahasti No ei mene. itse, Joo. Mutta tämähän on sitä elämän koulua. Niinhän se on. Mutta hei, täällä on hirveä läjä teidän faneja ja täällä on ollut koko päivä Yleisradio ihan suorastaan sekaisin, kun tuolla pihalla on ollut. Kiitoksia näistä kysymyksistä, mitä nyt olette tehneet ja aloitetaan tästä heti. Joku kysyy, että onko ylläsi alushousuja ja jos on, niin minkälaiset? Vilauta vähän. Kumpi haluaa vastata? Jussi vai Mulla Teemu? on tällaiset valkoiset. Hyvä. Onko teillä unileluja? Minkälainen ja minkä niminen? Jussi, onko sulla esimerkiksi? Kyllä, mulla niitä löytyy aika useitakin itse asiassa unileluja. Mutta mun lemppari on semmonen kuin, mikä sen nimi oli? Sitä ei Sanotaan vaikka, että sen nimi on toi kuin Nana. Se on semmonen kiva koira, Joo. mikä mulla on kotona. Toivottavasti ei ole Ville Valon Faijan kaupasta ostettu unilelu. Puhallettava koira. Teemu, olet luvannut vetää kaiken keikan hame päällä. Milloin toteutat tämän lupauksen? Kai se ensi kesään menee. Siinä kuulitte, eikö tuu jee-kylttiä? Hyvä. Kiitoksia Jussi ja Teemu vierailusta. Kiitos. Ja teidän varmaan täytyy pikkuhiljaa valmistautua tuonne lavalle. Uniklubi esiintyy listassa kohta vielä yhden biisin verran. Mutta kuten tuossa hetki sitten kävi ilmi, yö